Joo, eli sen verran itsestäni vielä, että olen tosiaan väitellyt aikanaan tästä aiheesta vuonna 1998 ja seurannut tätä kirjallisuutta tämän ylikuormituksen ympärillä niin jostakin 1900-luvun alkupuolelta aikanaan lueskelin. Ja 30-luvulla saksalaista kirjallisuutta on jo paljon aika fiksua ja ihan ajantasaistakin tietoa siitä, että mitä tämmöinen ylikuormitus on. Nyt tämä, mikä tässä ensimmäisessä slaidissa on, on tämä konsensusraportti tai lausuma tästä aiheesta, ja se on vuodelta 2013. Ja nyt tietysti sen jälkeenkin on tullut paljon tästä aiheesta niin kuin tietoa lisää, vaikkakin kun PubMedissä hakee sanalla overtraining, niin sieltä tulee 360 artikkelia. Et ei se ole kauhean iso määrä kuitenkaan, ja vuosittain niitä ehkä tulee noin 20 ihan tismalleen sillä hakusanalla. Mutta silti tämäkin konsensuslausumassa ehkä kaipaisi jo vähän uusimista. Eli nyt kun ollaan kestävyysseminaarissa, niin kuin esitteli äsken ilmas, niin tämä ylikuormitusaihe, tai mitä mä nyt puhun, niin kyllä tangeraa ihan yhtä lailla muihinkin lajeihin, mutta onhan siellä jotakin spesifikaatioita niin kuin kestävyysurheilijoille nimenomaisesti olemassa, ja eniten kuitenkin tätä aihetta on tutkittu kestävyysurheilijoilla. Tällä rakkaan lapsella on hirmu monta nimeä, tässä on suomalaisia nimiä tälle asialle, mutta että niin kuin myös englanninkielisessä kirjallisuudessa kukin tutkija on halunnut, tai ei nyt ihan jokainen, mutta nimetä tämän aiheen niin kuin omalla nimellänsä, ja nyt taas vähän uudenlaisia esityksiä on tullut tästä, mutta mä yritän nyt valottaa sitä tässä, että mistä tässä on kyse, että oli sen nimi nyt sitten mikä hyvänsä. Ja ensin vähän siitä, että miksi tämä aihe nyt on oikeasti niin kiinnostavaa, että niin kauan kuin mä oon tätä täällä alueella niin kuin kahlannut ja ollut näissä urheilulääketieteellisissä, liikuntatieteellisissä kongresseissa, niin tästä aiheesta on aina melkein luentoja. Ja se on hyvin, hyvin kiinnostava aihe kaikkien mielestä. Mikä tämä niin kuin asia oikeasti on, miksi tämä syntyy ja sitten mikä mun mielestä on kaikkein tärkeintä, että miten me voitaisiin tätä ennakoida ja ennaltaehkäistä. Ja silloin meidän täytyisi tietysti ymmärtää, miksi tämä syntyy ja mitkä on ne ilmenemismuodot, millä tavalla se ilmenee. Eli tämmöisiä asioita. No, miksi tämä aihe kiinnostaa? Niin jos katsotaan, että paljonko tutkimusten mukaan tätä urheilijoilla on ja kestävyysurheilijoilla, niin tietysti riippuen mikä nyt otos otetaan, niin 60-80% kestävyysurheilijoista kärsii uransa aikana tämmöistä ylikuormitusongelmatiikasta. On se nyt sitten minkä tahansa tasosta. Itse asiassa mä ajattelen niin, että se on lähes 100% ja oikeasti tämä luku varmasti. Ja se vaanii siis siellä koko ajan kovaa ja tavoitteellisesti harjoittelevia urheilijoita. Eli sitä rajaahan myös koetellaan siellä treenissä ja sitä pitää tavallaan koetellakin, jos me halutaan päästä sitten huippusuoritukseen, suorituskykyyn. No, tämä aiheuttaa mitä mystisempiä, kiusallisempia ja hankalahoitoisempia ongelmia, sitten kun tämä oikeasti tulee pahimmillaan päälle. Ja tämä voi, niin kuin olen nähnyt näitä tapauksia, että ihan Suomen huipputasolta, niin siihen loppuu ura, että se karahtaa sitten kiville ja sen jälkeen ei ole sitten jatkettu. Myös kestävyyspuolella näin on tapahtunut. Eli tämä voi olla ihan kohtalokastakin siinä mielessä, jos joudutaan oikein pahan tilanteeseen. Ja ennaltaehkäisyn ja tunnistamisen viisasten kivi tai kultainen standardi on oikeastaan vielä ratkaisematta. Sehän se on, mikä tässä niin kuin kiehtoo. No, jokaisen valmentajan ja urheilijan pitäisi tiedostaa ja tunnistaa tällainen asia. Siksi tietysti tästä on hyvä puhua ja tämä on niin kuin hyvä olla esillä tämmöinen asia, että tämä kuuluu siihen harjoitteluun, se vaanii siellä ja olisi ehkä hyvä ymmärtää, mistä tässä on kyse myös. No, mennään nyt siihen, että mikä tämä niin kuin on. Mä vähän kaivelin tai tuon tässä esille sellaisia viitekehyksiäkin, missä tässä niin kuin voidaan niin kuin mennä, jos ajatellaan niin kuin muuta stressitutkimusta tai vaikka työstressiä.
Eli tämähän on kuitenkin stressifysiologiaa, kyse on niin kuin stressifysiologiasta ja stressoreista, jotka vaikuttavat ihmiseen. Eli me ollaan tämmöisen kiikkulaudassa meillä on tämmöisiä kuormittavia tekijöitä ja sitten meillä on palauttavia tekijöitä, joita annostellaan urheilijaan. Ja siellä kuormittamissa on tietysti, niin kuin aina kaikki ajattelee, että se on treeni. Aikanaan itse, kun aloittelin tätä, niin puhuttiin aina vaan niin kuin kuormituksesta ja kuormituksen seurannasta, kuormittumisen seurannasta, mutta ei niinkään siitä palautumisesta ja siitä palautumisen seurannasta, ja siitä ei vieläkään puhuta. Eli niin kuin sellaista ohjelmointia ei kauheasti tehdä edelleenkään. No, siis ei paitsi treeni, mutta siellä on myös muita kuormitustekijöitä, työ, opiskelu, muut psykososiaaliset stressitekijät, taloudelliset ja sitten ympäristö. Tässä on nyt aikaisemmin ollut näitä kestävyysvalmennusseminaareja vastaavia, niin on tangerattu vuoristoharjoittelua, joka on usein sellainen kohta, missä tulee ongelmia tämän asian suhteen, ja sitten on myös tätä immunologiaa, joka hyvin tangeraa tähän ylikuormitukseen, eli se immunologiapuoli liittyy tähän ylikuormituksen kehittymiseen, mutta myös sitten, että se voi aiheuttaa tämä ylikuormittaminen, kuormittuminen voi aiheuttaa sitten erilaista sairastelua. No, palauttavien tekijöiden puutteellisuus tietysti on siellä. No sitten mitkä tukee tätä asiaa, niin tietenkin on ne kaikki palauttavat toiminnat, uni, ravinto ja sitten yleisesti terveys ja muut taustat. Mennään näihin vielä vähän lisää. No, miten tämä ylikuormitustila sitten kehittyy, niin tämähän on samanlainen kuin esimerkiksi astma tai mikä tahansa joku muu fysiologinen tila. Astmakin on tietyllä tavalla sellainen liukuva tilanne elimistössä. Ihmisen fysiologihan ei katkea niin kuin siitä, että me saadaan joku diagnoosi, niin 1-2 siellä onkin tapahtunut jotakin kummallista, vaan usein siellä niin kuin liuutaan tämmöiseen tilanteeseen niin kuin hiljalleen. Ja sitten se vaan jossain kohdassa alkaa niin kuin antaa oireita ja me havaitaan se jossain kohdassa. Ja tässä käppyrällä, minkä olen piirtänyt tuon menestyksellinen harjoittelu, niin se, siis ylöspäin menevä viiva tarkoittaa nyt siis niin kuin palautumista ja alaspäin menevä viiva kuormitusta. Eli se on esimerkiksi niin sanotussa allostaattisen kuormituksen teoria viitekehyksessä, niin on sitten tuo alaspäin menevä viiva, se on sitä kuormitusta. Ja ylöspäin menevä viiva on sitten niin kuin parhaimmillaan esimerkiksi unta. Et mitä niin kuin, ja tätä tapahtuu siis päivän sisällä tämmöistä, niin kuin, että me palaudutaan ja kuormitutaan. Sitä tapahtuu niin kuin päivien välillä eri tavalla ja viikkojen sisällä. Siis meillähän on tämmöistä tapahtumaa siellä koko ajan elimistössä, että me palaudutaan ja kuormitutaan. Ja se kuitenkin pitäisi olla tietyllä tavalla tasapainossa. Ja jos me halutaan menestyksellinen ura, niin se pitää olla sillä tavalla tasapainossa, että se palautuminen oikeasti kompensoi sen kuormituksen ja siellä voi tulla se superkompensaatioilmiö, eli urheilija kehittyy. No, kulutaan harjoittelussa, silloin mennäänkin niin päin, että siellä ei tule sitä palautumista tarpeeksi, siellä jää sitä palautumisvelkaa niin sanotusti ja se käppyrä menee alaspäin ja sitten joudutaan niin kuin tuohon ylikuormituskohtaan. No sitten, miten me sieltä palaudutaan, niin se ihmisen fysiologia ei siinä ylikuormitustilanteessa ole samanlaista kuin se on ennen sitä. Ja se palautuminen onkin sitten mielenkiintoinen ilmiö, mistä me oikeasti tiedetään aika vähän, että miten se ihminen siitä niin kuin palautuu ja missä ajassa ja miksi joku ei tahdo palautua. Tämmöisiä tekijöitä me ei ihan hirveän hyvin tiedetä. No, mä otin tähän nyt esille tämmöisiä viitekehyksiä, että missä tähän on nyt niin sanotusti aika ikivanha selyen tämmöinen general adaptaatiosyndrooma teoria, joka on niin kuin tämmöisen stressifysiologian takana oikeastaan niin kuin ihan kauttaaltaan, katsotaan mitä vaan, että tämä on se ydin, mistä niin kuin nykyään lähdetään melkein liikkeelle. Eli se tarkoittaa sitä, tuo sininen palkki tuolla ylhäällä, että ihmisellä on jatkuva tietynlainen stressori siellä. Ja se nyt voisi vaikka nyt olla joku vuoristo, tai se voisi olla, jos ajatellaan, että se on jatkuva, niin vaikka nyt joku korkea paikka niin kuin urheilijaviitekehyksessä. Tai sitten joku treeni, jota niin kuin annostellaan liian tiheeseen tai jotain muuta taustastressitekijöitä.
Mutta niin kun, että se ihminen alkaa sopeutumaan siihen, ensin tulee sen välitön reaktio ja sitten sopeudutaan siihen, tulee tämmöinen steady state, sopeutumisadaptaatiovaihe. Ja sitten jos stressori jatkuu ja siellä ei tule mitään palautumista, ei tule palauttavia elementtejä siinä, niin ihminen rupeekin niin kuin joutumaan tuollaiselle alamäkivaiheelle, eli alkaa niin kuin voimat uupua, eli se keho ei pysty enää sopeutumaan. Ja jonka jälkeen sitten tulee tämmöinen uupumisvaihe ja tämän selujen teorian loppupää on sitten se niin sanotusti on kuolema. No tämmöistä nyt toivottavasti ei tapahdu, en tiedä, että kellekään ihan terveelle ihmiselle olisi siihen asti tämä homma mennyt, mutta se on kuitenkin tässä teoreettisessa viitekehyksessä tämmöinen. No jos joku joutuu tuohon alaspäin menevälle viivalle, niin kuin itse asiassa olen kyllä tällaisia tavannut ja en mitenkään vähäkään, niin sieltä palaaminen ei ole sitten ihan helppoa. Siinä vaiheessa sitten ollaan niin kuin jo vähän hankalammassa tilanteessa. No, voidaan ottaa tämmöisiä viitekehyksiä, mitä niin kuin työstressipuolella on tämmöinen vaatimuskontrolli, niin kuin viitekehys, eli työstressiä niin kuvataan tällä, että käytetään työstressimäärän mittareina ikään kuin. No urheilijallahan voisi ajatella tässä nyt niin, tässä taannoin olin yhdessä toisessa seminaarissa, missä urheilija toi esille, että hänelle oli tosi tärkeää, että hän itse pystyy vaikuttamaan ja miettimään ne omat jutut eteenpäin ja niin kuin myös ne omat tavoitteet ja seisoo niiden takana ja sitten hänellä on ne tukijoukko siellä takana. Niin toi oikea laatikko olisi niin kuin tämmöinen urheilija, jolla on oma autonomia ja sitten hän itse tukitiimissä kanssa hyvin niin osaa säätää tilanteen mukaan sitä, että päästään sinne kouliin. Ja vaatimukset on myös, tavoitteet on myös korkealla. Silloin voi tulla niin kuin menestystä. Mutta sitten toi niin kuin alin oikea puoli laatikosta niin on sitä, että siellä on nyt joku hirveän kovat tavoitteet ja vaatimukset, mutta sitten ollaan sidottu hirveän tiukasti niihin vaatimuksiin tai niihin siihen kontrolliin, joko urheilijan sisäiseen tai valmennuksen puolelta tulevaan tai johonkin. Eli että mennään vaikka jonkun kaavan mukaan ja usein sitten urheilijalle saattaa tulla aika lailla stressiä tällaisesta ja voidaan mennä mettään sen takia, ettei kuunnella sitä urheilijan kehoa. Eli siinä niin kuin toi nuoli näyttää tässäkin tapauksessa, että tulee sitten tätä psykologista kuormaa ja sitten tulee sairasteluun. Eli tämä sopii sinällänsä niin kuin myös urheilijaviitekehykseen. Sitten on vielä tämmöinen Siegfriedin effort reward model, jossa niin kuin palkkiot ja ponnistelu ei kohtaa ja siitä tulee stressiä. No urheilijakin kokee siis henkistä stressiä, tähän on enemmän nyt henkistä, mikä tässä on, ja tämmöisistä asioista se tulee sielläkin puolella. No sitten on tämmöinen ehkä viimeisin malli tämmöisen kuormituksen, on tämän allostaattisen kuorman malli, jossa niin kuin erilaiset stressorit, ympäristöstä tulevat, sisäiset, ulkoiset, elämästressorit vaikuttaa ihmiseen ja hänen tunnemaailmaansa. Ja siellä on usein tämmöisiä tunteita kuin pelko, ahdistus, masennus, sitten positiivisena niin kuin valppaus ja sitten negatiivisena vielä viha. Nämä on hyvin voimakkaita tunteita, jotka aiheuttaa ihmiselle fysiologisia reaktioita. Ja jos tämmöisiä tulee, niin se vaikuttaa myös niin kuin fysiologiaan ja pitkässä juoksussa urheilijan suorituskykyyn. No, tähän voisi istuttaa nyt fyysisen kuormituksen tuohon samaan kohtaan kuin tuo koettu stressi. Mä laittaisin sen siihen, koska sittenhän se fyysinen kuormitus vaikuttaa tavallaan samalla tavalla siellä kehossa. Ja sitten se vaikuttaa tähän stressijärjestelmään, eli autonomiseen hermostoon ja sitten hypotalamus, hypofyysi, aivolisäkeakseliin ja sitä kautta erilaisiin hormoneihin, stressihormoneihin ja niin edelleen. Ja sitä kautta se sitten aiheuttaa sairastumista ennen pitkään, jos tämmöinen tilanne jatkuu. Eli jos stressiä annostellaan liikaa, niin ihminen ennen pitkään sairastuu. No joo. Mutta sitten on vielä semmoinen, liittyen tähän allostaattiseen teoriaan ja näihin edellisiin malleihin, on ajateltu, että miten niin kuin ihmisen pitäisi reagoida niin kuin erilaisiin ärsykkeisiin.
Ja se on vähän, jos ajatellaan nyt taas urheilija, että miten se urheilija reagoi siihen treeniin. Usein mulle tulee vastautuille urheilijoita sen takia, että niille niin kuin ne tulee sanoa, että mulla nyt sykkeet nousee niin kuin enemmän kuin tavanomaisesti siinä treenissä. Tai sitten voi olla niinkään, että mulla ei sykkeet nouse, että mä en saa sykkeitä nousemaan ollenkaan ja mulla on hirveän väsynyt ja huono olo. Eli tässä on nyt niin kuin se, että meillä on joku normaali responssi, joka urheilijalla, jos nyt vaikka puhutaan sitten sykkeestä, joka urheilijalla tulee, kun hän lähtee vaikka liikkeelle, tai sitten tulee joku mentaalinen kuorma, niin yleensä hyväkuntoiset ihmiset ja urheilijat reagoi niin kuin vaimeammin, ne ei stressannu niin helposti, erilaiset stressorit ei vaikuta niihin paljon, yhtä paljon kuin tavan kansaan, jotka eivät ole niin hyvässä fyysisessä kunnossa. Mutta jokaisella on se yksilöllinen. No sitten kun aletaan annostelemaan rasitusta sinne ja ihminen ylikuormittuu, niin tämä responssi muuttuu ja siitä saattaa tulla niin kuin ensin vaikka voimakkaampi ja sitten ennen pitkää, kun aletaan uupumaan eli menemään hiljalleen sitä alamäkeä kohden, niin se responssi vaimenee. Ja jossain vaiheessa se voi olla, että se responssi jää päälle, eli että se syke, niin kuin mullakin vastautulla käy urheilijoita, niin mulla pampottaa levossakin syke 90. Et kun mä oon käynyt treenaamassa, niin se ei vaan rauhoitu se syke. Eli silloin se jää niin kuin päälle se aktivaatiotila sinne elimistöön, eli palautumista ei tapahdu. Ja toisaalta taas sit voi olla niin, että mä oon koko ajan väsynyt, vaikka mä teen mitään, niin mulla ei syke nouse. Eli sitten se on niinku, se ollaan jo tämmöisessä uupumustilassa ja silloin mä oon niinku vielä huolestuneempi siitä urheilijasta. Eli nyt tavallaan nyt tämä tällainen stressi, viitekehys, stressitilanne vaikuttaa sen urheilijan koko kehoon. Se vaikuttaa sen aineenvaihduntaan, hajottavaan ja niinku rakentavan aineenvaihduntaan, sen tasapainoon, energia-aineenvaihduntaan. Sitten siellä on semmoista hapetustressiä elimistössä, antioksidanttikapasiteetti heikkenee, siellä voi olla tämmöistä pitkittynyt tulehdustilaa ja se voi ilmetä muun muassa jatkuvana sairasteluna tai sairauden tunteena. Ja joskushan ihmiset luulee olevansa kipeitä ja se jatkuu viikkotolkulla, mutta kyse onkin niin kuin vaan tämmöisestä tavallaan reaktiosta stressiin ja kuormittumiseen, siellä ei välttämättä ole mitään virusta eikä bakteeria, vaan se elimistö ilmoittaa siitä tulehdustilasta sillä tavalla. No sitten hermostohan on hyvin herkkä tälle, eli autonominen hermosto, tahdosta riippumaton hermosto, joka säätelee muun muassa sykettä, joka me sitten huomataan tai urheilijat huomaa hyvin sen muutoksen. Ja lihaksen toiminta usein on lihasoireita. Ja sitten ihan mieliala, se on ehkä nousee kaikessa, että kyllä ihmisten mieliala muuttuu. Siellä ne tunteet, mitä mä äsken luettelin, niin tulee esille, ne eri tutkimuksissa tulee esille, että ne lisääntyneet negatiiviset ja sitten taas energisyys ja tämmöinen valppaus vähenee. Ja myös niin kuin keskittymiskyky, kognitiivinen toiminta saattaa niin kuin muuttua. No se, mikä on mielenkiintoista, niin kuin tutkimuksissa tulee esille myös, mä oon tuohon laittanut kysymysmerkillä, mutta toi on niin kuin eläintutkimuksesta otettu, mutta niin kuin ihmisilläkin on havaittu, että ylikuormittuneilla urheilijoilla, niin kuin, jos on pitkittynyt kroonista stressiä, niin saattaa olla niin kuin keskimäärin vertaisryhmää enemmän niin kuin viskeraalista rasvaa, eli rasvaprosentti on ikään kuin korkeampi. No, mä oletan itse asiassa, että tämä saattaa liittyä siihen, että se ravintopuoli ei ole kunnossa. Tänään me kuullaan sit ravinnosta myös asiaa. Eli se, että energiaa syödään koko ajan vähän, niin se johtaa itse asiassa suhteellisen rasvamäärän lisääntymiseen kehossa. Ja nämä kaksi asiaa kävelee tosi paljon käsi kädessä. No, tässä minkä mä vilautin siinä ensimmäisessä diassa, siinä konsensuslausumassa on jaoteltu tätä ylikuormitustilaa ensin tämmöiseksi niin kuin lyhytaikaiseksi, ihan harjoitusväsymykseksi. Siitä puhutaan toiminnallisesta ylikuormituksesta, ei-toiminnallisesta ylikuormituksesta ja sitten ihan tämmöinen ylikuormitusoireyhtymä. Ja se, että näitä oikeastaan erottaa se, että miten äkkiä niistä palaudutaan. Ja ehkä myös tuon fysiologian perusteella, mitä mä äsken kuvasin, voidaan vähän miettiä, että missä kohtaa tätä aikajanaa urheilija menee.
Ja suorituskyvyn lasku kuuluu kyllä sitten täällä hankalimmassa päässä aina siihen tilanteeseen, että ei voida puhua enää ylikuormittumista, jos ei suorituskyky ole laskenut tai urheilija ei ole jollain tavalla väsynyt. Siitä ihan lyhytaikaisesti ylikuormitusta, jota ihan tavallisessa harjoittelussa voi tapahtua, niin siitä kyllä palautuu 2-3 viikossa. Ja urheilijan pitäisikin uskaltaa sitten, kun tämmöinen epäily vahvasti tulee, niin ihan rankasti vaan levätä niin kuin heti, eikä jättää sitä niin kuin hamaan tulevaisuuteen, jolloin se lepo saattaa sit vaatia lepoa jopa siis useita kuukausia sitten. Ja sitten ollaankin hankalammassa tilanteessa. Eli toisenlaisella kuvatuksella me ollaan liukuvassa. Liukuvassa tapahtumassa, jossa tämä palautumisvelka tavallaan kasvaa koko ajan, jos me ei ymmärretä katkaista tätä tilannetta ajoissa. No, miksi tämä ihmiselle sitten tulee tämä tilanne? Ylikuormitushan ei synny pelkästään liiasta fyysisestä harjoittelusta, niin kuin mä tuossa olen yrittänyt jo valottaa, vaan niin kuin tässä tapauksessa urheilija, joka on ollut esillä tästä ongelmastaan, niin ilmaisee, ja hän oli jääkiekon pelaaja, tosin ei ollut kestävyysurheilija, mutta tämä koskee yhtä lailla kestävyysurheilijaa. Ja hänellekin on vaan tapahtunut niin, että se on niin kuin vaan, elämä on tullut lisää, vähän muutoksia, elämä on tullut lisää asioita, ja sitten hän on liukunut tämmöiseen tilanteeseen, niin kuin tajuamatta, mitä siellä niin kuin tapahtuu, tajuamatta kiinnittää riittävästi huomiota erilaisiin asioihin, perusasioihin, ravintoon ja lepoon ja uneen. No, harjoitusmäärät lisääntynyt hänelläkin, ja sitten usein nuorilla ihmisillä, esimerkiksi kun mennään vaikka urheilulukioon, muutetaan eri paikkakunnalle, tai sitten mennään tosiaan urheilulukioon ja asutaankin sit aika kaukana, eli matkat pitenee ja niin edelleen, niin saattaa olla, että ollaankin kotona vasta joskus 9-10 aikaa illalla ja sitten nukkuminen jää vähille, aamutreenit alkaakin jo 7 aikaa aamulla. Ja sitten kun se jatkuu, niin tätähän ei kukaan kestä. No, sitten tyypilliset oireet hänelläkin, vatsasuolisto temppuili, suorituskyky laski, ruokahalu hävinnyt, paino pudonnut, raaja särkyjä, tämmöisiä outoja oireita voi ihmisillä olla. Ja sitten tämä uniasia on mielenkiintoinen, mä sanon siitä muutaman sanan tuossa vielä. Ja tämä sykeasia, mistä mä jo puhuin, niin se tulee hirveän usein esille näissä. No, taustatekijöitä mä oon tähän jaotellut sillä tavalla, että meillä on siis näitä kuormittavia tekijöitä siellä ja sitten se, että meiltä puuttuu näitä palauttavia, eli se kiikkulauta. No, harjoittelun laatu, määrä ja ajoitus ja sitten harjoitteluolosuhteet vaikuttaa siihen, miten se ihminen kuormittuu. Mä, kirjallisuuttakin tästä toki on, mutta kyllä mulla on niin kuin ihan omistakin tutkimuksista sellainen tuntuma plus kirjallisuuden perusteella, että hyvä kuntoinen kestävyysurheilija, erittäin hankalaa ylikuormittaa häntä pelkästään määräharjoittelulla sillä tavalla, että siihen ei laita mitään tehoja. Eli muistan aikanaan omassa tutkimuksessa oli yksi sellainen triatlonisti, joka harjoitteli, mä en muista mitä se hänen ihan perusharjoittelussa oli, mutta se oli ihan tavanomaista triatlonistin harjoittelun määrää, että ehkä 2-3 tuntia maksimissaan päivässä. Lopuksi siinä, kun me häntä tavallaan kuormitettiin siinä, tai hän niin progressiivisesti lisäsi vaan koko ajan harjoittelun määrää, jopa 8-10 viikkoa siltä väliltä se meni, niin lopuksi hän harjoitteli 5-7 tuntia päivässä. Ja edelleenkään hänen suorituskykynsä ei laskenut mihinkään. Se oli niinku tämmöistä aika matala tehosta treeniä, mutta hän ei joutunut niinku varsinaisesti ylikuormitustilaan. Kyllä mä sanoisin, että usein siellä on mukana jotain lihasharjoittelun lisääntymistä, jotainkin uusia juttuja, mitä sinne on otettu, jotain tehohommia sinne sekaan. Ja sitten se kokonaismäärä plus ne tehot, niin on se sitten plus nämä palauttavien tekijöiden puuttuminen. Sitten tietysti harjoitteluajoitus on niin kuin näin palauttavien tekijöiden kannalta merkittävää myös. No, sitten nämä muut asiat, opiskelutyö, totta kai ne kuormittaa kognitiivisesti, luo sitä stressiä, henkistä stressiä. Sitten on psykososiaaliset stressitekijät.
tekijät, joita sitten voi olla niin kuin ihan usein tulee esille, että nämä ihmiset on hyvin perfektionistisia, tavoitteellisia ja haluaa tehdä kaikessa se niin kuin parasta. Ja usein ne on hyvin tunnollisia, niin kuin mä viittasin, että ei ehkä osata niin kuin ajatella itselle parasta, vaan tehdään niin kuin mieluummin enemmän kuin pitäisi asioita. Ja sitten tämä olosuhdekuormitus, missä on niin kuin ihan kokeneita kestävyysurheilijoita jatkuvasti tulee vastaan, että niin kuin korkean paikka on lähdetty korkealle ja sitten ollaankin niin kuin ylikuormittuneita. Et ei edelleen, siis edelleenkin se on niin kuin, sen hallitseminen tuntuu olevan niin kuin vaikeaa, mutta sitten myös nämä lämpötilaolosuhteet on sellaisia asioita ja matkustelu, jotka kuormittaa. No unesta mä sanon muutaman sanan tuosta niin kuin vielä lisää ja ravinnosta sanon myös lisää. Terveys on tosi tärkeä asia, siitä on niin kuin esimerkiksi se infektiopuoli, mitä tässä seminaarisarjassa oli, niin siellä toivottavasti tullut sellaisia asioita esille, mitkä liittyy tähänkin. Eli se tangeraa tosi paljon tätä ja sairaalakeholla tietysti harjoittelu siis ei saisi tietenkään tehdä tavanomaisesti, vaan pitää niin kuin aina varmistaa, että ollaan kunnossa ja pitää riittävä niin kuin palautumisaika sairaudesta, jos se on akuutti sairaus. Tai sitten jos on esimerkiksi astma hoitamattomana, niin pitäisi kyllä saada se ensin hoitoon ennen kuin voidaan taas luukuttaa täysillä. Ja sitten tämä mun mielestä tämmöinen oman kehon tuntemisen viisaus, niin siihen pitäisi urheilijan pyrkiä aina. Ja valmentajassa pitäisi ohjastaa urheilijaa siihen, että hän itse pystyisi niin kuin tunnistamaan. Meissä on erilaisia tämän asian suhteen. Toiset lähtökohtaisesti osaa tunnistaa itsessänsä paremmin asioita kuin toiset. Ja siihen pitää opetella. No, aika tuore juttu. Tästä vaan nyt ehkä sen verran, että tämä oli semmoinen tutkimus, missä tietysti ylikuormitustutkimuksessa N-määrä ei koskaan mikään iso, mutta että siellä on yritetty katsoa niin kuin näitä erilaisia taustatekijöitä, missä on siis ravinto, energiamäärä, hiilihydraatti, proteiini ja sitten nämä muut kognitiiviset stressitekijät ja sitten uni, niin että miten ne siellä niin kuin vaikuttaa ja aiheuttaa sit sitä ylikuormitusongelmatiikkaa. Ja sitten tuolla oikealla reunalla niin on erinäisiä parametreja, mitä ne on verestä mitannut ja katsonut, niin kuin mikä liittyy tähän ylikuormitukseen. Eli niitähän on julmettu määrä, mitä on julkaistu. Ja siitäkin vähän ehkä tuossa vielä lisää. Mutta tässä nyt selkeästi mun mielestä tässäkin nousi esille sellainen asia, että se ravitsemus nousee tässä niin kuin esille tämmöisenä itsenäisenä tekijänä ylikuormituksen taustalla ja se on mun mielestä sellainen aika ehkä enemmän sellainen jopa uusi asia, jos vertaa siihen konsensuslausumaan aikana, että sitä ei todellakaan tuoda ehkä niin paljon siellä esille kuin pitäisi. No, tyyppitilanteet, milloin ihminen joutuu tämmöiseen ylikuormitustilanteeseen, niin valmentajan vaihto, ympäristön vaihto, esimerkiksi muutto, elämäntilanteen muutos, niin kuin elämän niin kuin päivärytmi muuttuu. Joku lähtee opiskelemaan, joku lähtee töihin, tai tulee kumppani, tai mitä vaan, mutta et enää ehkä pystytäkään toteuttamaan sitä samaa elämän rytmiä, mitä on ollut, sitä päivärytmiä, mihin on tottunut, ihan samalla tavalla. Muutokset vastuissa ja taustatuessa, tiimissä joudutaan vähän niin kuin ajopuuksi, rupeaa tulee psykososiaalista stressiä. Harjoittelumallin vaihto, hirmu usein tämmöinen tulee vastaan munkin vastaanotolla, että mä muuten muutin tätä ja tätä asiaa siellä mun treenissä. Hirveän usein tulee esille se, että onkin lisätty jotain lihaskuntoharjoittelua ja se on mulle ehkä viime aikoina enemmän vielä kirkastunut se, että se lihaskuntoharjoittelu itsessään, siitä ei palaudutakaan niin hyvin kuin ehkä kuvitellaan. Ja sitten kun sitä lisätään ihan niin kuin liikaa ja aika nopeasti, niin se aiheuttaa aika nopeasti tämmöisiä ylikuormitusongelmia. Ja ne voi olla aika pitkässä kantamassa niiden hoitokin sitten. No, vuoristoharjoittelu, runsas matkustelu, painonhallinnan tavoitteet. Usein siellä on yritetty laskea painoa tai muutetaan ruokavalioa. Tässä oli ihan taannoin mulla sellainen asiakas, joka sit, kun tarpeeksi paljon taas kaivoin, niin hän sanoi, että hän jätti lihan kokonaan pois. Ja sitten siitä, kun hän on jättänyt lihan pois, niin 4 kuukautta meni, niin hän oli mun vastaanottohuoneessa.
No, oliko se nyt se syy, se, että voi olla, että esimerkiksi ei tule siitä riittävästi vaikka rautaa tai jotain muuta proteiinia sitten syötyä muuten. Ja muutokset keskeisissä ihmissuhteissa, sairastelun jälkeinen aika, hirmu usein sekin tulee esille, että okei, siinä on sairasteltu ja sitten lähdetty aika pian, tai on tullut useita sairastelujaksoja niin kuin aika lyhyen ajan sisällä ja ei ole sitten niin kuin tajuttu levätä riittävästi. No, kilpailun valmistava kausi nousee tutkimuksissa esille. Usein myös opinnoissa on siis kiireisin aika keväällä tai sitten niin kuin ennen joulua, kun on kilpailun valmistava kausi kestävyyslajeissa. Tämä niin kuin tulee tutkimuksessa esille, mutta tulee myös niin kuin käytännössä esille. Sitten tämä on mun mielestä sukupuoleton ongelma, eli sekä naisilla että miehillä tätä asiaa on. Et mä itse ajattelen, että tässä siitä ei ole mitään dataa, että jompikumpi nyt enemmän ylikuormittus oikeasti, mutta yksilöhän tässä, ja se yksilö on tässä mun mielestä se merkittävin asia. Eli se yksilö itse, minkälainen hän on, mikä hänen taustansa on, mitkä hänen kokemuksensa on ja niin edelleen. No sitten, niin kuin tuo mun esimerkki toi Noora, niin hän kävi sekä poikien että tyttöjen treenissä. Sitten tässä Taano oli semmoinen yleisurheilija, joka kävi sekä pikajuoksussa että kestävyysjuoksuharjoituksissa. Ja, eli niin kun, et kun tehdään useita lajeja, niin kukaan ei hallitse sitä kokonaisuutta. Ja sitten niitä tulee, niin voi olla uimista ja vaikka voimistelua. Tällaisia erilaisia kombinaatioita on nuorilla urheilijoilla, ihan lupavillakin urheilijoilla. Joo, no me nyt oikeastaan käytiin jo läpi, mutta lyhyesti tästä, niin kun mennään nyt yksittäisiä asioita vielä esille näistä taustatekijöistä, niin toi väärin harjoittelu on semmoinen asia, että okei, kukaan ei ylikuormitu, jos ei tavallaan harjoitella väärin suhteessa siihen tilanteeseen. Eli se tilanne pitää aina huomioida, missä se urheilija on. Ja minkälaista treeniä sille niin kuin siinä tilanteessa niiden stressoreiden ja sen elämäntilanteen ja muun tilanteen kanssa voidaan niin kuin annostella. Se vaan tästä lihasharjoittelusta, että niin kuin mä sanoin tuossa, että se palautuminen itse asiassa lihasharjoittelusta on yllättävän hidasta. Ja jos se lihas kipeytyy, niin siitä palautuminen on yllättävän hidasta. Ja sillä on aikamoisia fysiologisia vaikutuksia. Eli lihasharjoittelun kanssa kannattaa olla niin kuin aika tarkka, ettei lähdetä tekemään niin kuin ihan yksi, kaksi niin kuin jotakin outoja juttuja. Ja sitten sitä ei huomioida siinä palautumisessa, että jos lihakset kipeytyy tai on väsynyt olo sen jälkeen, niin kyllä se kokonaiskuormitus pitää sitten huomioida siinä sen mukaiseksi. Ja eläintutkimuksissa on todettu, että tämmöinen lihasharjoittelun aiheuttama tulehdusreaktio, niin kun se on tämmöistä ylikovaa, eli sieltä ei tahota oikein palautua, niin sillä on vaikutuksia ruokahaluun ja sillä on vaikutuksia myös aivotoimintoihin, ja aivoissakin on sitten tämmöistä tulehdusreaktiota havaittu. Eli tämä on ihan mahdollista ihmisilläkin, koska urheilijoillahan me tiedetään, että kuormittavien harjoitusjaksojen aikana tietysti pitäisi syödä entistä enemmän, kun treenataan enemmän, mutta usein käy niin, että sanotaan, että ei ole aikaa, mutta ei ehkä ole sitten ruokahaluakaan syödä niin paljon. Eli sitten ei tule syötyä niin paljon kuin pitäisi. Eli siis on niin kuin vähän niin kuin hankala tilanne, kun pitäisi enemmän syödä ja sitten ei oikein maistu niin paljon kuin ennen, kuin aikaisemminkaan. Mutta sillä on fysiologinen tausta. No, ravinnosta, niin me kuullaan tänään lisää, mä en siitä sen enempää puhu, ja Iidakin on puhunut siitä jo aikaisemmin näissä seminaareissa, mutta se, mikä täällä nousee ylikuormitustutkimuksissa, on tämä energian saatavuuden negatiivinen tase, että jos meillä saadaan liian vähän energiaa, niin sillä on ihan merkittävä, iso merkitys täällä niin kuin ylikuormituksen taustalla. Mä itse ajattelen, että niin kun melkein voisi sanoa, että suurimmassa osassa ylikuormituskeissejä on jotakin ongelmaa tässä ravinnossa. Tai sitten jotakin puutosta siellä kehossa siinä vaiheessa, kun ollaan ylikuormittuneita. Ja tämmöinen suhteellinen energian puute aiheuttaa ihan samanlaisia
fysiologisia reaktioita siellä kehossa kuin ylikuormittuminen ja stressi. Siis tämmöinen fysiologinen ylikuormittuminen. Eli tekee ihan samanlaista tulehdusta sinne rakentavan ja hajottavan aineenvaihdunnan epätasapainoa ja kudosten hapertumista. Ja eli se potentoi sen kuormituksen ja stressin niin kuin vaikutusta siellä kehossa. Eli pahantaa tilannetta. Ja tässä on sitten ihan tämmöinen kuva fysiologian kirjasta. Et se, että pitää muistaa, että et niin kuin myös testaajien, valmentajien miksei lääkäreidenkin, että niin kun mitataan esimerkiksi sykettä, niin pelkästään sillä, että me ollaan energiavajeessa, niin me voidaan saada syke laskemaan. Ja silloinhan tietysti glykogeenivarastot saattaa niin kuin olla matalat, laktaatit ei nouse, eli näyttääkin siltä, että se urheilija on niin kuin paremmassa kunnossa. Eli siellä on tämmöinen leptiinihormoni, joka siellä vaikuttaa välissä, ja se vaikuttaa myös sinne aivoihin, niin kuin hypotalamukseen, aivolisäkkeeseen ja niin edelleen, niin kuin aivojen hormonitasoihin ja sitä kautta myös tänne perifeerisiin hormoneihin. Eli nämä on kaikki niin kuin toistensa kanssa tekemisissä nämä asiat. No, tämän Red S-kuvan te olette nähneet ennenkin, Iidakin taisi siitä mainita omassa esityksessään. Niin, mutta et se, mitä mä tästä halusin sanoa, niin tämähän tosiaan se energian puute vaikuttaa laajasti siellä kehossa. Mutta se vaikuttaa myös ihmisen suorituskykyyn ihan suoraan. Ja tästä puuttuu mun mielestä se ylikuormitus, että tähän voisi laittaa ihan yhdeksi palloksi niin kuin ihan itsenäiseksi tämmöisen ylikuormittuminen. Overtraining. Eli se, miten se niin kuin vaikuttaa siellä, se heikentää palautumista, se vähentää niin kuin fyysistä, psyykkistä ja mentaalista kapasiteettia ja niin kuin jopa lihasmassaan ja lihasten toimintaan vaikuttaa tämmöinen. Siinä yhdessä tutkimuksessa nousi esille se, että puutteellinen ravinto, energiansaanti, proteiinin ja hiilihydraattien puutteellinen saanti on vahvasti ehdolla tärkeimmäksi harjoittelusta riippumattomaksi tekijäksi ylikuormituksen taustalla. No, entäs uni? Siitä me oikeasti tiedetään ihan liian vähän, että miten uni tangeraa ihmisen suorituskykyyn. Akuutisti eri lajeissa, eli suorituskykyominaisuuksiin, me ei tiedetä siitä riittävästi. Mutta sen verran kuitenkin on tiedossa, että voisi sanoa ehkä näin, että unen määrän lisääminen ja se, että annetaan mahdollisuus nukkumiselle, niin silloin niinku kaikkein suurin vaikutus. Että nämä muut toimenpiteet, niinku päiväunet, siis tarkoittaa ihan yöunta. Päiväunet, unihygienia ja sitten muut palauttavat, rentouttavat, unenvalmistamat toimenpiteet on sitten vain niinku sekundaarisia asioita. Meidän pitäisi niinku rauhoittaa se uniaika ja se riittävä uniaika meille. No, unen puute mimikoi samaa fysiologiaa kuin ylikuormitus tai fyysinen kuormittaminen. Me tarvitaan kuitenkin, niin kuin sanoin, lisää tietoa siitä unesta. Ja jokaisen pitäisi oikeasti miettiä. Mä kysyn vastaanotolla sitä, että millainen nukkuja sä oot yleensä, miten sä nyt nukut, miten sä yleensä oot nukkunut, mikä sulle on tyypillistä, paljon sä tarvitset unta. Ihmisten pitäisi vähän niin kuin miettiä tätä, koska kaikki ei ole samanlaisia. Toiset tarvitsevat enemmän kuin toiset. Ja jos naapuri valvoo, niin ei kannata hänen toisen itse valvoa, jos tarvii enemmän unta. Ja sitten tämä aamu- vai iltatyyppi. Tästäkin on käyty keskustelua joskus sporttikongresseissa ja miten tämä sitten huomioidaan niin kuin treeniprotokollassa. Koska tämmöisiä on. Siis toiset on aamutyyppejä ja toiset iltatyyppejä. No, onko ylikuormitusolmat jopa lisääntyneet? Mä oon niin oikeastaan sitä mieltä, että ei ainakaan vähentynyt ole. Meillä ei ole siitä oikeasti tietoa. Tietoisuus tästä on kuitenkin onneksi lisääntynyt. Yksi syy, mikä voi olla, että lisää tätä, että nykyään ihmiset liikkuu luontaisesti niin vähän. Eli siis se peruskunto. Lähdettäessä niin kuin treenaamaan, tehdään hyvin äkkiä jotain lajinomaisia treenejä, yksipuolisia harjoitteita ja sitten ei kunto kestäkään sitä. Ja diagnostiikan ongelma on se, että me ei useinkaan tiedetä, mikä se on sen ihmisen perustaso, koska
Koska jos me laitetaan se ihminen labraan silloin, kun me epäillään, että hänellä on ylikuormitus, niin hänen labra-arvonsa voivat olla ihan viitteessä. Ei välttämättä ole mitään, niin kuin joku ylelääkäri voi sanoa, että sä oot ihan terve, että ei sulla ole mitään ongelmaa. Mutta siitä huolimatta hänen elimistössä on saattanut tapahtua ihan dramaattisia muutoksia. No, jos mennään tuon ennakointiin ja ennaltaehkäisyyn seuraavaksi, niin minkälaisia merkkejä siellä suorituskyvyssä tulee, kun ihminen alkaa ylikuormittua? No, väsymys, yleinen väsymys alkaa niin kuin olla vähän enemmän semmoista yleistä väsymystä. Suorituskyky ailahtelee, tulee tämmöistä flow-viilistä välillä, tuntuu, että tulee ihan hirveän hyviä suorituksia, ja sitten taas tulee sellaisia tosi huonoja päiviä. Ja palautuminen yleisesti heikkenee, se voi näkyä vähän unessakin, unen heikkenemisenä, ja ei osata oikein rauhoittua. Tämä flow-fiilis voi olla, että tuntuu, että koko ajan käy kuin niinku Duracell pupu, että mulla on hirveästi energiaa, että mitäs mä seuraavaksi tekisin. Se voi liittyä niinku siihen, että se alkaa lähestyä sitä romahdusvaihetta. Ja tämmöisiä keissejä on, että ihminen niinku vaan menee kuin Duracell pupu ja sitten tulee ihan mulla on tullut tällaisia vastautuja, että ne on ihan kuutamolla siellä, että miten tämä voi olla mahdollista, mä en jaksa tehdä nyt yhtään mitään. Mutta tällaista tapahtuu. Ja syke voi olla normaalista poikkeavalla tasolla, ei aina, se voi olla normaalia matalampikin, niin kuin mä sanoin, varsinkin jos se liittyy energian puutosta. Harjoitus ja kilpahalukkuus heikkenee. Ja tämä on niinku yksi semmoinen merkki, mihin pitäisi oikeasti tarttua. Et jos niinku useita päiviä peräjälkeen on sellainen tunne, että mä en niinku nyt jaksaisi, mua ei huvittaisi yhtään. Tietysti sellaisia tulee kaikille, mutta jos on niinku sellaista, niin silloin kannattaisi tarttua tähän, koska tästä on vähän tutkimustakin, että se ennakoi kyllä sitten niin kuin huonoa. Ja siihen pitäisi, että vaikka se niin kuin vielä tuntuisi, että kun sä lähdet sinne juoksemaan, niin tämä menee ihan niin kuin ennenkin. Mutta jos on sellainen tunne, että nyt ei niin kuin huvittaisi ja se kestää, niin siihen kannattaa jotenkin tarttua. No, sairaana olemisen tunne. Tuntuu, että ei ole kunnossa. Lihaskivut, päänsärky, nivelkivut, yleinen väsymys. Ja kannattaisikin tietysti miettiä jotakin mittareita, mitä että jos tällaisia alkaa tulla, niin mieluummin sit ottaa ihan oikeasti lepoa. Ja se 2 viikkoa lepoa, niin voi olla joskus ihan kohdallaan sitten, ettei jouduta sen pahempaan tilanteeseen. No, näitä oireita mä oon tässä luetellut, se väsymys ja suorituskyvyn lasku, unihäiriöt, ruokahalun muutokset, toistuvat infektiot, sitten se tykyttely, rintakivut, hengenahdistus, lihasvoiman puute, lihasten huono hallinta, lihaskivut, tahattomat lihassupistukset, sitten reaktiivisuuden ja koordinaation heikkeneminen, mielialassa tulee ailahteluja, keskittymiskyvyttömyyttä, joskus on ihan rintakipuja, joskus on ollut sellaisia niin kuin kuulo-oireita, siis semmoista kitinää korvissa, niin kuin vinkunaa korvissa tai jopa niin kuin jotain näköoireita, häiriöitäkin. Ruoansulatuskanavan toiminta, vatsan toiminnan häiriöt on tosi yleinen asia. Ja kuukautiskierron häiriöt on tietysti semmoinen, mihin pitää sitten tarttua. Miehillä sitten voi olla lipidon heikkeneminen, koska sitten heillä ei ole tämmöistä kuukautiskiertoa, mistä voi tajuta, että sukuhormonit laskee. No, tämän suoliston nostin tähän vielä esille, koska tämä on tosi tärkeä asia. Ja tämä on niin kuin mun mielestä semmoinen tavallaan vähän niin kuin uusi juttu kanssa, mikä on nyt enemmän sit nostaa päätänsä. Ja tämä liittyy stressiin, eli stressi. Kaikki stressi aiheuttaa mahdollisesti suolistossa tämmöistä dysbioosia. Eli krooninen stressi aiheuttaa sitä, että mikrobiflora muuttuu suolistossa, se yksipuolistuu ja muuttuu enemmän sellaiseksi patogeeniseksi, eli haitalliseksi. Jolloin siis niin kuin saattaa olla, että tulee suolioireita, saattaa olla, että ravintoaineet ei imeydy samalla tavalla ja saattaa tulla ihan toiminnallisia häiriöitä sitten siinä suolen toiminnassa. Ja tähän tietysti voi johtaa muutkin asiat, ruokavalion muutos, ja antibioottikuurit on tyypillisempiä tietysti. No, tämä voi vaikuttaa sillä tavalla, että se vaikuttaa energia-aineenvaihduntaan, immuunipuolustukseen ja oksidatiiviseen stressiin epäedullisesti, joka sitten taas vaikuttaa urheilijan suorituskykyyn ja yleiseen terveyteen.
Eli tämä on niin kuin merkittävä juttu. Ja jos urheilijalla on jatkuvia suoristo-oireita, niin siihen kannattaa tarttua. No, sitten on tietysti tutkittu sitä, että mitä tälle asialle niin kuin voisi tehdä, että onko esimerkiksi probiooteista hyötyä. Ja kuitenkin, vaikka me ei ehkä riittävästi siitä vielä tiedetä, että mitä, kuinka paljon ja milloin pitäisi ottaa, mutta näyttää kuitenkin siltä, että siitä voi olla hyötyä, että käyttäisi tämmöisiä probiootteja niin kuin ehkäisemään näitä suolisto-oireita tai laimentamaan niitä tai parantamaan niitä. Ja silloin, kun on kaikkein kuormittamin vaihe, niin ehkä se voisi olla järkevää. No, poissuljettavia häiriöitähän siellä sitten on, että kun puhutaan ylikuormituksesta, niin jos lääkärin vastaanotolle saapastelee tämmöinen henkilö, niin aina pitää tutkia sitten, ettei ole muita syitä, mitkä selittää sitten tämän ongelmatiikan. Ja tietenkin se on sitten niin kuin terveydenhuollon ammattilaisten asia miettiä niitä. Mutta tuosta hormonihommasta, niin kun mietitään aina sitä, että mitä kannattaisi käyttää, voiko tämmöisiä hormoneita käyttää seurannassa, kuormituksen seurannassa, niin se on eri asia kuin se, että kun se tulee tänne, se saapastelee sinne vastaanotolle ja tehdään diagnostiikkaa, niin mä sanoin, että ne on usein viitearvoissa ne kaikki hormonit, mutta ne voi olla liukunut sinne ala- tai ylärajalle. Mutta niin se, mitä kirjallisuudessa nousee, niin näissä hormonaalisissa hommissa, niin heikentynyt responssi niin kuin hormoneilla, että kun annetaan, tehdään tämmöistä niin kuin testiä, että miten niin kuin perifeerinen rauhanen erittää hormonia, eli annetaan impulssia, niin tämmöisessä niin kuin on havaittu esimerkiksi niin kuin kortisoliaineen vaihdunnan puolella ja sitten kasvuhormonissa muutosta, mutta tämähän ei ole testi, mitä niin kuin kliinisesti voidaan tehdä. Et se olisi niin kuin herkin kuitenkin löytämään näitä, ei niinkään lepotasot. No, tyypillisiä löydöksiä suorituskykymuuttujissa, maksimisuorituskyky laskee, syke voi laskea, mutta ei aina läheskään. Hengityskapasiteettia jää usein hirmu paljon, aerobinen ja anaerobinen kynnys saattavat olla matalia, varsinkin se aerobinen kynnys. Tai itse asiassa voisi sanoa, että vääjäämättä melkein aina se on ylikuormittu, kun on ylikuormitustilanne, niin se on matala. Verenpaine vaste on vaimea, se keho ei jaksa enää respondoida. Se on vähän huono merkki niin sanotusti, niin kuin mä tuossa alussa kerroin. Ja laktaatti nousee herkästi. Ja maksimilaktaatti saattaa jäädä alas, eli siellä ei ole energiaa siellä lihaksessa. No, tuossa on yksi käppyrä yhdestä urheilijasta, jossa nähdään toi violetti, ei kun siis pinkkiviiva, niin se on laktaatti ylikuormittuneella ja sininen on normaali tilanne vastaavalla henkilöllä, kun se on palautunut. Eli sillä tavalla se laktaatti hänen kohdallaan, niin kuin yleensäkin tämmöinen voidaan nähdä. Tietysti hän on myös suorittanut pitempään silloin, kun hän on palautunut. Ja sitten taas toi niin kuin RPE, eli se tuntemus siinä kuormituksessa, niin siinä nyt ei ihan hirveitä eroja ole niin kuin, mutta on se tietenkin niin päin, että se on tässä käppyrässä, että se tuntuu samalla absoluuttisella kuormalla niin kuin rasittavammalta ylikuormittuneena. Ja sitten maksimisykkeessä samalla absoluuttisella kuormalla on tässä tapauksessa se 7-10 lyönnin ero tuolla loppupäässä, ei niinkään tuolla alkupäässä. Tämmöisiä sieltä voidaan löytää. Mutta lähtötilanteessa me ei välttämättä tiedetä, jos ei meillä ole sitä vertailutestiä, että onko tämä poikkeavaa vai ei. No, ennaltaehkäisy. Lähtökohtaisesti pitää niinku huomioida nämä kaikki stressitekijät, mistä mä oon tässä puhunut, sit kun tämä ihmiselle tehdään niinku harjoitusohjelmaa. Ja myös se palautumisasia pitäisi jotenkin miettiä. Mä en tiedä, jossakin artikkelissa sanottiin, että kun ei edelleenkään kukaan tee mitään palautumisohjelmia. No joo, tietysti tarviiko sitä tehdä nyt ihan sit semmoista ohjelmaa, mutta kyllä se jotenkin pitäisi siellä niinku keskustella ja huomioida, että miten se ihminen, niinku, minkälaisia palautumisaikoja, miten se palautuu. No, harjoittelua, kun ihminen sairastelee, niin ei tietysti sit pitää huomioida nämä ikkunat, että milloin lähdetään tekemään ja varovaisesti liikkeelle ja niin edelleen. Ja
tietenkin sitten tämmöinen psykososiaalinen tuki, niin se on aika merkittävä asia. Et tietenkin olisi hyvä, että se olisi urheilijalla kunnossa. Ja niin kuin tuossa sanoin, että urheilija oppisi tunnistamaan ne kehonsa merkit. No ennaltaehkäisyssä se ravinto on tosi tärkeä, uni, niin mistä puhuin, ne pitää huomioida ja tilanteen mukaan. Mä en tiedä, mitä Merja tulee puhumaan, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että meidän pitää urheilijoiden kohdalla, varsinkin jos ne tähtää johonkin huipulle, miksei kaikkien yksilöiden kohdalla, mennä entistä enemmän tämmöiseen yksilölliseen ohjelmaan, myös ravintopuolella, tosi paljon kaikenlaista vegaania ja muuta. Ei välttämättä siitä ihan tavan ruuasta saada kaikkea aina riittävästi. Ja joskus on pakko tehdä jopa analyysejä, että katsotaan, että onko kaikki kunnossa, koska kuka pääsee aina näkemään, että mitä se ihminen niin kuin syö. Ja sitten vielä, jos sen suolisto ei ole kunnossa, niin miten se sitten imeytyy sieltä, niin se on sitten toinen kysymys vielä. Et niin kuin joskus meidän on katsottava sitä, että mikä se ravitsemustilanne siellä kehossa on, jotta me voidaan niin kuin hoitaa sitä kunnolla. Ja ennaltaehkäisessä mielessäkin on huomioitava, että mitä se ihminen syö, mitä se suostuu lautaselleen ottamaan ja tarviiko se jotain lisäravinnetta. Sitten tuo palautumisen ohjelmointi. No mä otin tähän vielä esille tämän 2016 kansallisen olympiakomitean julkaisusta tämmöisen julkaisun nimellä How Much Is Too Much. Siellä tarkasteltiin enemmänkin niin kuin sairastelua ja sitä puolta, mutta siellä puhuttiin myös ylikuormituksesta ja sen monitoroinnista. Ja meillä ei edelleenkään ole mitään yksittäistä markkeria, joka nämä kaikki heidän luettelemansa kriteerit täyttää. Eli että se markkeri on spesifinen, se on sensitiivinen. Sensitiivisyys tarkoittaa sitä, että se löytää sen ongelman erinomaisesti tasolla vähintään 70% varmuudella tai 80% varmuudella, jotta sitä voisi oikeasti hyötykäyttää. Ja sitten se on spesifinen, eli se tarkoittaa sitä, että jos se löytää jotain ongelmaa, niin se tarkoittaa sitä ongelmaa, että ei se ole joku muu asia, mikä aiheuttaa sen löydöksen. Markkeri, niin se, kun puhutaan kerran urheilijoista, niin sitten se respondoi niin kuin siihen kuormituksen lisääntymiseen urheilijan kehossa. Eli että se ei tarkoita jotakin muuta niin kuin asiaa. Ja esimerkiksi niin kuin mä viittasin siihen sykkeeseen, niin sykehän reagoi tosi moneen asiaan, muun muassa siihen ruokavalioon. Ja se todellakaan ei kerro pelkästään siitä urheilijan niin kuin treenikuormituksesta. Tokihan se kertoo sen fysiologisesta tilasta kuitenkin jotakin. Eli siellä on paljon kriteereitä nyt, mitä sen markkerin pitäisi täyttää. Ja niin kuin sanoin, niin semmoisia ei kauhean hyviä ole. Yksi on tietysti se, että meidän pitäisi pystyä sitä käytännössä myös järkevästi käyttämään. Et eihän voida ruveta ottaa ihmisiltä verinäytteitä niin kuin jatkuvasti, että se ei ole niin kuin realistista. No, onko se sitten parempaa, että me kuunnellaan tosiaan näitä erilaisia stressivaroitusmerkkejä? Mun mielestä se on hyvä vaihtoehto, että meillä on joku score fiiliksistä. Seurataan sitä, miltä meistä tuntuu treenit. Ja tämän tyyppisiä tuntemuspohjaisia markkereita niin joidenkin fysiologisten ja suorituskykymuuttujien ohella. No, muutama sana hoidosta, ihan muutama, koska tähän mä en toivo, että kukaan sitten joutuu, mutta se on edelleenkin se lepo se tärkein asia siellä, mutta se ei tarkoita pelkästään makuuta jossakin petin pohjalla. Ja sitten aika pian aloitetaan sellainen kevyt liikkuminen, mutta ei välttämättä heti omasta lajista. Joo. Ja se, että me tiedetään, että pitkät, myös kevyetkin sessiot kuormittaa ihmiskehoa, että myös hyvä kuntoista urheilija, kun se on ylikuormittunut, niin ensin alkuunsa ei saa tehdä mitään pitkiä harjoituksia.
Eli kaikille tehdään sitten tämmöinen yksilöllinen suositus tietenkin sit, jos tämmöiseen tilanteeseen joutuu. Okei, eli mä oon nyt paasannut tässä ihan tarpeeksi, mutta ihan vaan nyt kertauksenomaisesti, niin kun, että ylikuormituksen altisteita pitäisi osata tarkkailla. Kaikki pitäisi tietää, mitkä on ne vaikeat kohdat, milloin tämmöiseen tilanteeseen voi joutua. Ettei vaan vahingossa tee tämmöisiä muutoksia ja sitten ei niin kuin tajua seurata. Eli pitäisi pyrkiä ennakoimaan ja ennaltaehkäisemään. Ja siellä paitsi treenissä, niin sitten ravinto, uni, palautumisen ja kuormitustason suorituskyvyn monitorointi ja sitten niin kuin muut psykososiaaliset stressitekijät ja elämäntilanteet huomioiden. Ja se on tosi tärkeää, että valmentajan kanssa pystyy avoimesti keskustelemaan, koska mulla on sellainen tuntuma niin kuin urheilijoista tuolla mun vastaanottohuoneessa, että se ei läheskään aina ole se keskusteluyhteys sellainen kuin se pitäisi olla. Eli siellä ei ole uskallettu sanoa asioita sitten valmentajalle. Ja tämä ylikuormitus on stressifysiologia ja alipalautuminen on sitten niin kuin se seuraus, joka siitä tavallaan tulee se, että ihminen, tai siitähän se niin kuin johtuu se ylikuormittuminen, ettei palauduta. Mutta ilman kuormitusta ei tietenkään tule myös sitä palautumisjäämää sinne tai tätä velkaa ikään kuin. No niin, eli oikeastaan tässä on se, mitä mä nyt tällä kertaa haluan sanoa.